No niin, näytäs nyt malli, mitä sinne mennään. Sulla on ukko tässä vieressä, mä en vitti auttaa sua, tiiäksä, nostamalla se. Lyö mua turpaa. Eikä lyö. Siit puuttuu kahva. Mene. Mene, kun saan koipeni johonkin tonne. No täshän näitä reikiä on, mihinkä voi laittaa. Onko mulla jotain vikaa? Älä sieltä nosta, kun... Täältä pitää saa. Niin, eikö sä saa sitten... Niin, se puuttuu. Mun täytyy nyt pitää, että et sä tipahas sieltä. No niin, pidettiin. Nouse nyt vaan ylös siitä. Kato nyt, kun... Mulla on perse pystyt. Niin, mä yritän välttää sen kuvaamista, ettei tästä tule erottinen video. Hei, tää jalka. Se siihen. Ja sitten ponni. Älä vaan lipsaha. No. Noi ja siitä. Noi. Miltäs näyttää? Hyvältä näyttää. Sinne vaan nyt kato pötkölleeni. Oi, tämähän on hyvä. Niin, mä oon kans ihmetellyt, miksi ihmiset moittii näitä saatana mun juttuja. Tää on hyvä nukku. Tää kulkeminenhan on tietysti, tää ei ehkä oo Ikea niinku laatua, mutta mulla olisi tarkoitus laittaa sinne televisiota ja tietokonetta ja mulla on sellainen hämärä haave, että mä saisin jonkun pienen hyllyn vielä, tiedätkö, laitettua tohon seinälle, että siihen saisi niinku iltalukemista ja kirjallisuutta ja niin. Ja nää kallet ja... Ei, kun ihan mä ajattelin lukea tekniikan maailmaa. Sitten mä voisin lukea tota, mikä se on sellainen hyvä lehti? Joku näin tyydytät naisesi tai joku tällainen. Opas. Niin. Kamasutra. Et tota, katsotaan. Mut en mä tiedä. Haluutsä jäädä nyt testaamaan sitä sinne? En voita testailla tää. Sillä aikaa kun sä soitat mulle pian. Ai niin, se Kuutamo vittu sonaatti, mikä helvetti. Kuutamo sonaatti, kato siellä muistit. En mä osaa sitä soittaa, mulla ei ole nuotteja. Mulla on jotain muuta. Myrskylohemmai. Soita jotain muuta. Aivan sama. Ukko mitä... Noa, yhdellä sormella. Jekin osaan sen soittaa. Ai osaat? Osaan. Mut kato ja... nyt, eikö se ole hieno miljö, kun tot vähän siivotaan tot kattoo joskus ja... Maalataan. Siis mä meinasin vittu, että löis kylmästi vain kun vanerin tohon eteen. Vittuu noit nuolemaan noit vanhoja betoniseiniä, kun ne lohkeilee joka tapauksessa. No niin. Vähän täytä. Ei, kun siis joku vitun levy siihen. No niin, levy tohon noin. Loistava. Niin, ja joku hylly siihen. Niin. Sitten mä oon suunnitellut, että telkkarin paikka olisi tuolla kulmassa. Aivan oikein. Ylös. Kato, se näkyisi silloin sieltä sängyltä ja se näkyisi joka puolelta. Ja tässä on jo kaukosäädin. Sitten puolelta. Jos tähän saa... Mikä kaukosäädin siellä? Tääkin puhelin. Ei kun on siinä joku vitun kaukosäädin, mutta sitten on joku ohjelmoitava. Tällainen tästä nyt sitten tuli. Tervetuloa nyt naiset sitten testaamaan tätä mun sänkyä. Joo. Pääsitte varmasti ilomielin tänne. Kyllä mä rillitkin ja... Täällä on jonkun nainen. Niin taitaa olla. Jonkun nainen unohtanut. On ollut jotkut kiihkeät tuulet. On ollut niin nimittäin lähinäköinen. Nyt vois mennä dataamaan.